sun pitää yrittää taputtaa, tai mitä mä teenkään, niin ihan yhtä aikaa kuin minä. Samaan aikaan. Ja nyt hypätään yhtä aikaa. Yhtä aikaa. Sitten istutaan alas sinne pyörälle. Oi, mulla on täällä tuttu kaveri täällä laukussa. Missäs hän onkaan? No Hiljakira. Ja mihinkä minä hänen taas sujautin? Mihinkä se karannut? No tuolla. Hiljakiraani haluaisi, että me opeteltaisiin tänään laulu, joka on kotoisin sieltä Hiljan kotiseuduilta. Missähän päin maailmaa Hiljakirahvi oikein asustelee, tai ne Hiljan sukulaiset? Eleja. Afrikassa. Afrikassa. Ja mä opetan tänään teille afrikkalaisen laulun. Ja se on sitten jollakin kielellä, jota puhutaan Afrikassa. Mä en tarkemmin tiedä millä kielellä, mutta siinä on helpot sanat. Ja nyt ensin me voitaisiin opetella ne sanat, silleen vähän kuin kaikuna, että minä eka ja sitten te toistatte. Nanumma vaaje. Nanumma vaaje. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Niin, se tuli vielä uudestaan. Eli eka sanottiin nanumma. Nanumma. Toistakaa aina kun mä näytän. Vaaje. Vaaje. Nanumma. Nanumma. No niin, nyt me osataan. Eli nanumma vaaje. Nanumma. Okei. Hei, nostapa hetkeksi seisomaan, niin me voidaan vähän taputella ja sanoa vielä mitä sanoja. Nanumma vaaje. Nanumma. Kokeillaan yhdessä. Nanumma vaaje. Nanumma. Koko ajan taputellaan. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Kokeillaan tosi hiljaa, vaan sormenpäillä tehdään yhtä aikaa nyt. Ja äänikin on sitten tosi hiljainen. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Sitten mä lähden laulamaan sitä laulua. Vieläkin me voidaan nyt taputella mukaan. Te voitte vaikka tehdä niitä taputuksia ja vähän kuunnella, ja te opitte samalla sitä mun laulua. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Hyvä. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Nanumma vaaje. Nanumma. Hyvä. Mennäänpäs takaisin näille tyynyille. Niin, pienet istuintyynyt. Kokeillaanpa vielä kerran. Nyt rummutellaan reisiin ja sitten rintaan ja sitten sinne päälaille. Ja sitten meillä on koko ajan semmoinen yhteinen syke tässä. Lähdetäänpä se lauletaan sama. Nanumma vaaje, nanumma. Nanumma vaaje, nanumma. Nanumma vaaje, nanumma. Nanumma vaaje, nanumma. Hyvä. Sitten me voitaisiin ottaa täältä meidän erikoissoittimet mukaan. Nämä. Muistatte varmaan.
nämä paperiset rytmikapulat. Ja mä lähden jakamaan näitä nyt sillä lailla, että kokeilla onnistuisiko niin, että mä aina laitan tästä eteenpäin ja sitten sinä annat seuraavalle ja seuraavalle niin, että sitten tuolla on Minttu saanut kapulat, niin täältä aina tulee lisää kapuloita. Minä yritän täältä pussista ottaa näitä ja laittaa liikenteeseen. Näin, että aina otetaan tälleen tästä, että ota ja anna. Ja sitten oli taas, että ota ja anna. Aina annetaan sinne oikealle. Ota ja anna. Seuraavalle. Molemmat kapulat, hyvä. Ota ja anna. Miksi noita kerron? Ja sieltä ne tulee ja seuraavat. Ope vähän hidas tässä ottamisessa. Ja tjum. Ja tjum. Seuraavalle Ope. Ja Mintulle kun on tullut jo niin paljon kapulaita. Nyt, ja Jussi jätäpä itsellesi. Enää ei voida eteenpäin. Älä anna eteenpäin, jos niitä on jo siellä seuraavalla. Sieltä puuttuu. Nyt pitää vielä laittaa kapulat liikkeelle. Ja eteenpäin. Nyt sitten kun Lilja saa, niin sitten Lilja ei voi laittaa enää eteenpäin. Onko kohta kaikilla? Ja kohta. Annapa vielä eteenpäin. Ja vielä. Ja minulle. Huhhuh. Kaikilla oli. Joo. Saitteko te eri väriset? Joo. Muistatteko miten pantiin ne värit? Kumpi väri meni oikeaan? Saa sanoa? Oranssi oikeaan. Ja vihreä vasempaan. Ja Minttu laittaa just toisinpäin. Maija, sainko mä oikein? Joo. Mä sain väärin. Aapo, käännäpäs se toisinpäin. Ja jos ne vaihtuu ne värit toisinpäin, ei haittaa. Laitapas sä vielä Kerttu toisinpäin. Et vaihda ne värit toisinpäin. Saanko mä tehdä näin? Sulla on jo se väärin päin. Katsotaan. Entäs Saima? Laitapas säkin värit toisinpäin käsissä. on väärin. Jussi, laita toisinpäin. Jussi, laita toisinpäin värit. Mutta mä Oranssi oikein. Joo, ei se haittaa. Minullakin on. Ja sitten minä vielä Nyt sotken sillä näitä, oikein. kun menee välillä väärin. Ei Nyt se haittaa. on taas. Hei, nyt mikäs oli tämä? Tämä oli tämä meidän. Laitapas sinäkin nämä etanan sarvet. Joo, silloin ollaan hiljaa, kun Ope näyttää näitä sarvia. Ja sitten toinen tärkeä merkki. Mä näytän mun kädellä, että milloin te saatte soittaa. Ja sitten kun käsi menee nyrkkiin, niin sitten ollaan hiljaa. Okei, nyt saa ruveta vaikka päristämään tähän lattiaan. Ja kato tänne päin. Vielä uudestaan. Vielä. Hyvä. Tää on tärkeä merkki, jos me soitetaan tämmöisiä päristyksiä. No sitten kuulkaa, rumpaloidaanpa yhdessä. Nyt soitetaan ensin lattia. Ja yhtä aikaa mä sanon sen lorun. Miten se mulla menikään? Rumpali lattia, rumpaa. Rumpali lattia, rumpaa. Rumpali reisiä rummuttaa. Rumpali reisiä rummuttaa. Rumpali kapuloita rummuttaa. Rumpali kapuloita rummuttaa. Rumpali sivuille rummuttaa. Rumpali sivuille rummuttaa. Ja voit yhtä aikaa rummutella. Ja sitten kun oli ne kapulat, niin voi vaikka laittaa tuon vihreä alle ja oranssilla tuosta päälle rummutella näin. Nyt me lauletaan vielä tää Hiljakirahvin laulu. Ja samalla me rummutellaan nyt eka lattiaan, reisiin, sitten kapuloilla ja sitten. Ja lauletaan. Nanumma vaijee, nanumma. Nanumma vaijee, nanumma. Nanumma vaijee, nanumma. Nanumma vaijee, nanumma. Hyvä. Nanumma vaijee, nanumma. Nanumma vaijee, nanumma. Nanumma vaijee, nanumma. Nanumma vaijee, nanumma. Hyvä. Hienosti sujuu. Opetellaan vielä yksi välisoitto. Kun on laulettu tää laulu läpi, niin nyt harjoitellaan tämmönen rummutus tähän. Minäpäs näytän. Siinä on se pikku loru. Maistuisiko sinulle mansikka?
Eli vuorokäsin rummuttele. Kokeillaan yhdessä. Maistuisiko sulle mansikka? Vielä. Maistuisiko sulle mansikka? Ja nyt me voidaan ottaa laulu vielä ne rummutukset, miten äsken tehtiin. Ja sitten tulee välisoitto, maistuisiko sulle mansikka. Ja sitten aloitetaan uudestaan. Ja sitten vielä loppusoitto sama, maistuisiko sulle mansikka. Lähdetään eteen eikä lattia rummutetaan. Nanumma vaie, nanumma. Nanumma vaie, nanumma. Nanumma vaie, nanumma. Nanumma vaie, nanumma. Maistuisiko sulle mansikka? Nanumma vaie, nanumma. Nanumma vaie, nanumma. Nanumma vaie, nanumma. Nanumma vaie, nanumma. Maistuisiko sulle mansikka? Ja vielä. Maistuisiko sulle mansikka? Ja nyt te saatte tehdä vielä loppurummutuksen tähän.